Jatkuva haku on tarkoitettu kaikille, jotka haluavat hakea opiskelupaikkaa ammattiopisto Lappiasta. Jos sinulla ei ole opiskelupaikkaa tai vaikka sinulla olisikin, mutta haluat jotakin uutta, ja jos sinulla on suoritettu peruskoulu joskus, niin voit hakea jatkuvalla haulla. Jos et sä yhtään tiedä, että mitä opiskella, niin tuolla meidän nettisivuilla www.lapintno.fi/koulutusneuvonta on virtuaaliset koulutusneuvojat, jotka keskustelee sun kanssa ja etsii just sulle sopivan koulutuksen Lapista. Mikäli hakijalla ei aiemmin ole sosiaali- ja terveysalan perustutkintoa, hakeutuu hän ensin perustutkinto-opiskelijaksi. Vuoden-kahden vuoden opintojen jälkeen osallistutaan soveltuvuustesteihin ensihoidon osaamisalalle. Mikäli hakijalla jo aiemmin on sosiaali- ja terveysalan perustutkinto, voi hakija suoraan hakeutua soveltuvuustesteihin. Valintaan vaikuttaa opintomenestys, fyysinen kunto ja vuorovaikutustaidot. Ja näiden soveltuvuustestien ajankohdista voi kysyä suoraan alalta. Kyllä, turvapaikanhakijat voivat hakeutua opiskelemaan ammattiopisto Lappiaan ja saada opiskelupaikan. Edellytämme kuitenkin riittävää kielitaitotasoa. Perustutkintoihin edellytämme kielitaitotasoa B1.1 ja ammattitutkintoihin kielitaitotasoa A2.2. Järjestämme hakijoille kielitestin. Opiskelupaikan saaminen ei automaattisesti tarkoita sitä, että turvapaikanhakija saisi jäädä Suomeen, vaan hänen täytyy tehdä opiskelun perusteella uusi oleskelulupahakemus. Ja lisätietoa löytyy Maahanmuuttoviraston sivuilta www.migri.fi kohdasta Opiskelu Suomessa. Jos sinulla ei ole opiskelupaikkaa ensi syksyksi, voit hakea jatkuvalla haulla vaikka tänään tai huomenna tai kesällä. Oppisopimuskoulutus on ammatillisen koulutuksen yksi järjestämismuoto. Se tarkoittaa sitä, että työpaikoilla työtehtävien yhteydessä suoritetaan työssä oppien ammatillisia opintoja. Työssä oppimista täydennetään tietopuolisilla jaksoilla oppilaitoksessa. Lähetämme valituille kutsukirjeen hakulomakkeessa ilmoitettuun osoitteeseen. Jos alalle on paljon hakijoita, voi olla, että jäät vara-asialle. Vara-asioilta kutsutaan sitä mukaan, kun paikkoja vapautuu. Jos koulutuksen aloitukseen on enää vähän aikaa, lähetämme sinulle sähköpostia. Opiskelutöiden ohessa on täysin mahdollista. Tälläkin hetkellä meillä on talossa monta sataa ihmistä, jotka käy töissä ja opiskelee siinä ohessa. Voit hakea jatkuvan haun kautta ympäri vuoden. Hakiessasi voit olla joko työtön tai työelämässä. Jos olet yli 25-vuotias, sinun kannattaa tiedustella TE-toimistosta mahdollisuutta opiskella omaehtoisesti työttömyysetuudella. Jatkuvan haun hakulomakkeen löydät Lappian nettisivuilta www.lappia.fi ja sieltä koulutukset ja jatkuva haku. Voit joko lähettää hakemuksen tai tuoda sen opintotoimistoon. Hakija saa kutsun pääsy- ja soveltuvuuskokeeseen aikaisintaan huhtikuun viimeisellä viikolla, viikolla 17. Kutsu lähetetään yhtä aikaa yhteishaun kautta kutsuttaville. Monissa tilanteissa omaehtoinen opiskelu työttömyysetuudella tuettuna on mahdollista. Netistä löytyy aika hyvin ohjeita. Itse kirjoitin Googleen omaehtoinen opiskelu työttömyysetuudella tuettuna ja sieltä löytyy heti ensimmäisten hakujen joukossa selkeä ohje aiheesta. Voitaisiin nyt katsoa tätä asiaa tämän netistä löytyvän ohjeen avulla.